Miksi hän on täällä, vaikka meillä on täydellinen kissahelvetti naapurissa? Koska hän on kuollut, pöhkö. Minäpäs häivyn. Hävytöntä, hän on ilkeä. Hän yritti tappaa meidät ja isoisäni. Entä sitten? Minä tapoin myös. Eikö veljesi ole tappanut muita ja siskosi? Oletko kuullut soturilaista, muksu? Se sanoo, että voimme tappaa kenet tahansa mistä syystä vaan. Mutta hän on pahis. Mutakynsi on pahis ja hän on tuolla. Siis mitä? Ainoa asia, jonka oikeasti tarkistamme, on kuinka paljon tykkää tähtiklaanista. Jos olet kamppailut synkässä metsässä, vihaat meitä tai jotain, emme päästä sinua tänne. Entä sinitähti? Hän vihasi tähtiklaania! No, en elämäni viimeisellä hetkellä, joka on ainoa aikaväli, joka lasketaan. Tässä ei ole järkeä. Ei. Ihan järkevää, mutta täysin typerää.